Olisikohan tuo nyt sitten 6.4. Sitä luokkaa kuitenkin. Enemmän kuin 4, vähemmän kuin 10, sanoma näin. Huhtikuu. Pilikillä ollaan tällä järvellä ja täällä on itse asiassa pilikkikilpailut, joihin en kylläkään osallistu. Ja siellä on jonkun verran väkiä. On näkyy menossa takaisin tuonne rantaan päin, että se on lienee kilpailuaika loppumassa. Erittäin huonosti tullut kyllä nyt kalua. Tuolla on joku pariskunta. On tuolla pilikillä. Miestä tie saavatko ne tuolta jotakin. En osaa sanoa. Tuossa on tuossa... Hetkinen. No, tuossa on kuitenkin semmonen niemen kärki. Olisiko se peräti sitten tuo on? On missä on nuo korkeammat havupuut. Siinä on aika syvää. Tai se niin syvenee aika jyrkästi just tuonne niin tuosta ulospäin, missä nuo on nuo ihmiset. Siinä voi olla ihan hyvä paikka. No, normaali paikat, missä on tullut pyydettyä, niin ne oli varattu. Ne kilpailijat oli tuolla vastarannalla, että se on tuolla tuon niemenkärjen takana on nyt sitten se kota. Ja siinä en edes käynyt. Kävin aivan tuolla toisessa päässä. Sieltä lähtee semmonen pikkunen joki. Mutta se oli niin matala, että siellä ei tullutko muttaa vastaan, kun teki reijän. Itse asiassa tuo kairakin vähän siitä kärsi. No, tietääpähän, ettei sinne enää tarvi mennä. Tätä rontaa tässä pyörinyt ja on minun muutaman ahvenen saanut, mutta on kyllä niin kuin erittäin heikkoa kalansyöntiä nyt. Ajattelin vielä kokeilla tuossa tuon rannan ainakin jossakin määrin. Että josko sieltä vaikka alkaisi löytymään. Mielenkiintoista on se, että meillä on niin kuin, en tosiaan vieläkään ole saanut yhtään särkiä tästä. Että se on aika mielenkiintoinen juttu, että joko niitä ei sitten ole tässä, kun tämä on tämmöinen niin kuin tavallaan jänkkäjärvi. Onko tämä sitten jo niin hapaan, että se särki ei täällä niin kuin kykene elämään? Vai enkö minä vain löyvä sitten niitä? Mutta en ole tosiaan en ensimmäistä särkeä saanut pilikille. Ja toinen on sitten hauki. Se olisi myös mielenkiintoinen tietää, että missä ne on. Sen yhden semmoisen pulukun mittaisen hauen sain, mutta siitä nyt ei vielä kauheita johtopäätöksiä voi tehdä. Tätä tämä on. Mistä oikeastaan tiedä. Onhan se mukavampi saada kallaa kuin olla saamatta. Onkohan tuolla viisa havainta nyt tuolla pöntössä. Siinä on aika pieniä. Kaksi semmoista niin kuin tavallaan siinä rajoilla, että voisiko ne tehdä ruuaksi. Mutta jos niitä ei enempää tule kuin on kaksi, niin ei kyllä mennä ikävä kyllä kompostiin. Voihan sitä toki kaksikin havainta perkata ja käyttää pannulla. Kyllä siitä niin kuin syötävää saa, mutta... No. Eipä siinä. Kattelemme, sanoo lääkäri.